Okei, tervetuloa Studio Grind V-logiin. Kelasin vähän rupea kuvailemaan näitä videoita enemmän. Jotenkin toi Kekkonen TV sai mut aktivoitumaan tämän kuvaamisen kanssa. Ja tullut hyvää palautetta. Ja nyt on ollut viikon kipeänä tässä ihan sairas jotenkin räppinälkä. Ja ei ole ääni ehkä ihan vielä niin kondiksessa kuin voisi olla. Mutta pakko päästä vähän räppäilemään. Niin laitoin koodiin tolle Ruuskaselle, että jos lähdettäisiin vähän tekee musaa, ja nyt kun näin nätti kelli, niin joutuu kyllä käydä tuo Killa Klake Mr. Lidlis hakee vähän jotain grillattavaa, ehkä pari kylmää sollia kokista ja pidetään nätti räppipäivä niin sanotusti ja tulee tykkipäivä kyllä todellakin. Katsotaan mitä saadaan kehiteltyä ja katsotaan minkälainen trackki saadaan tehtyä. What's up, man? Äijä kaavi. Vittu, kiitos. Gonna in the house with. What's up, man? Kaikki hyvin. Toivottavasti ei tuu sakot, kun lähdään linssit päähän. Toi on kyllä aika laittomat tuttu. Niin joo. Nyt on uudet nuoret, mut me ollaan vieläkin. Tultiin tähän Killa Klakeen. Kattelemaan mikä täällä on meininki. Nyt vetää vähän Odessi tänne. On mitkä pleksit, ha? Vitu laittomat. Tää on tää Jorryn kako koti tää, mihin tultiin. Vanhan liiton, Mr. Lidl. No niin, grillimestari, kerro mitä me otetaan. Tossiin pääsee verran tää. Yrtti valkosipuli, kyllä toi me lähetään. Miten lähetään? Hell yeah. Me nyt kaikki. Helmanssi sponsori, grillimaestari sponssi ja kanamestari sponssi. Niin jo. Vieläkin pyörii samat levyt lautasella. Yli 10 vuotta sitten julkaistiin musiikki ekan kerran. Time flies, nyt kun kelaa niin herra jestas. On nostalginen tunne tehdä tätä samasta mestas. Kustiin kyllä huolella tää kauppareissu, kun ei saatu edes jätskeitä. Sit lähdetään studiolle. Joudutaan kyllä sale grillaa ennen kuin ruvetaan tsekkaamaan sitä biittejä. Joo, kyllä eka syödään sitten tehdä vasta musaa. Jos tehdään. Otin toi imuri messiin, kun mun siivoaja on nyt viikon lomalla, niin pitää taas sillekin kesälomaa, niin joutuu tänään itse vähän hinkkailemaan. Niin joo. Smootti meininki. Joo, katsotaan mitä saadaan aikaisemmin. What's up, Ruuskana? What's up? Käydään pistää paikat puhtaaks. Metsä varmaan siivoaa tänään. Teet mitä? Homma toimii. Mut tiedätkö, one for the team. Jonkun pitää uhrautua. Näin se paska tippu alas. Tää on se biisi, mikä elää vielä huomennakin. Sä muistat, mikä meen on silloin nuorenakin. Ei aika oo hävittänyt niit vuosiani. Vaikka välis vuosi pari, tänään kehtaa ottaa parit. Nykyään äijät loistaa fajeroleis aina. Studiolle himo tuimis räppi. Pistää grilli kuumaks. Laitetaan ihan minei vittu. Oh. Mitä helvetti. Hyvällä vedätyksellä vittu, mistä on Lidl vittu. Jaksaaks äijä syödä tää sit? Jos sä vedät puolet siitä, niin joo. Vetää puokkiin sinne. Annetaan Madille loput tosta. Jaksaa vetää. Kikkis kävi oikein vähän juotavaa sisältä. Saadaan vähän tekojuotavaa. Jätä kuivia sun viitti grillailla. Ei saatu sollia, mut Arkuksen kamero soitti, että käykää hakee tosta Killa Klake. Mistä on Lidlis, niin. Kyllä. Kyllä toimii. 10 vuosia tehtyä. Edelleen tehdään. So boom bap. No niin, tykki studiopäivä takana. Rosket messis, imurit pykälässä. Otettu musaa, syöty. Kyllä. Se oli siinä ensimmäinen Studio Grind jakso, mikä tehtiin. Ja oli siisti päivä. Nätti, että rullasitte mukana. Peace!